Avaa vähän ja, tätä Y-tunnuskeissiä. Joo, Y-tunnukset silleen, mulla ei olisi mitään ongelmaa kertoa sitä, mutta se on ehkä vähän semmoinen henkilökohtainen juttu, että mä en halua just välttämättä Suomen kansalle, mikä on kateellista kansaa, kertoa kaikkia niin kuin liikevaihtoja ja tälleen, koska jengi tiedät, se vihaa. Sitten yksi tärkeä pointti oli se, että siellä yrityksen tiedoissa luki mun kotiosoite. Se on myös vähän semmoinen turvallisuusjuttu, että ei tule semmoisia, että sä niin kuin pöllimään mua niin kuin kotiovelle tai mitään, että ne näkee, että joo, toi tekee paljon rahaa, siltä on pakko olla jotain arvokasta mukaan, vaikka mulla ei ole oikeasti mitään arvokasta mukaan. Mulla on puhelin, mikä on ehkä joku 500 maksaa. Oliko se vielä niinku salattu? Sen löytää, jos osaa etsiä oikean nimellä, mutta se nimi on niin erilainen, että sä et löydä sitä niinku perusgooglettamalla. Toi luo sille brändille vähän semmoista mysteerisyyttä. Totta kai se voi olla osalla tavalla huonoa, mutta sosiaalisessa mediassa toi on tosi hyvää.